Kala tulloo. Jänkäkoira on kiinni. Mikähän siellä mahtaa olla? Se pitkä naama on. Se on. No niin, kato, lähti viemään. Ja siimaa menee metrikaupalla. Siimaa menee metrikaupalla. Mikä sieltä tulee? Ei oo 2 kilon siika tämä. Ei saada pää tohon reijälle, niin saadaan nostokoukku leuan alla. Naskauttaa se sieltä sinun leuan alta kiinni. Ei näy ketään. Onpaako tuo aurinko häikkii aika lailla? Nyt on pää. Ei, taas lähti. Pää kävi jo siinä. Voidaan pidentää nostokoukkua. Kohta se väsähtää. Vielä potkii. Se on hapoilla pian. Onneksi on vahva siima. Joo. Tää maistuu makealta noitten madereissuilla. Nyt näkyy suu ammollaan siellä. Nyt on kiinni. Jumalauta, mikä mötkö? Omia, 2 kilon hauki. Ottaa nää. Jumalauta. Ommee poika. Aivan isoin. Joo. Ja ottiperinä toimi Nilsmasterin pystäri 3 haara koukulla. 4,20 Stockmanni. Kyllä.